Ja maanantai huomenna ja pakkas yö ollut taas ja pakkasta se on nyt näkyy päiväkin ja itsukseen lumi ja karvoa tuota tulemaan, niin tuota, tää alkaa vaihtamaan talvipyörät alle tähän. Varmistaa kumminkin tuolla pölkylästä, jos jotakin oottamatonta sattuu, että antaa vaikka tunkki periksi, niin jää se ainakin tuohon pölkyn varaan sitten. Noin. Tää on ollut käsijarru päälle, että se pyöri ympyrää. Tämä on kyllä yllättävän tehokas tällaiseksi pikkukoneeksi. Se vain näyttää, että nämä on käypäisevät tähän nyt. Että jonkun verran tällä kiinni ja sitten momentin kiskasta. Kukaan tämmöistä muovipalloa käyttää noissa nostoissa. Niin tässä kuin noissa henkilö- ja pakettiautossakin. Mutta vähän leveämmältä alalta. Siinäpä se olisi. Ensimmäinen. Sitten tuolta toiselta puolen jatketta. Ja mutta samaan kai se on pannuttu eturengas seuraavaksi. Joo, se pitää tämmönen pienempi pölkky panna tänne etupäähän alapukivarren alle. Sattuu jo kukka taas lohi sattuu. Operaatio tälle henkilölle.
ohjekirja ei antanut tälle minkäänlaista arvoa ne pyörämutterin kireivelle, mutta sitten mitä netistä hain, niin se löytyi, että se olisi 200 newtonia tämä kireys. Niin sehän on melko kovaa, niin tekeekö se sen, että siinä on niin kova tuo kireys, että kun tässä on tämä pyörivä aluslevy, että se ei mene ole kartio. Että varmasti joku katsoi sitä tietää, joka on näiden kanssa tekemisissä, että mikä se tekee tuon kovan kireyden siihen. Niin, kaikki renkaat on vaihdettu ja veithänpä momentin nämä sitten. Siinähän ne nyt on. Vielä pitää rengaspaineet tarkistaa näistä. Nämä ne on verrattomat, nämä polvisuojat tässä. Joutuu tuossa maassa konttaamaan. Eipä sitä osaa juuri rengashommia en alkaa tekemään, jos ei näitä laita ensiksi. Pääsee polvet paljon helpommalla. Joo, se on rengaspaineen kanssa tarkistettu. Mutta kun pölykapseli tulee paikalla, niin sittenpä se on ajoa vaille valmis. Päästään seuraavaksi klapisäkkejä siirtelemään. Pitää sitten tuo maakasa siirtää tuosta pois ennen kuin se kunnolla jäätyy. Sieltä on se varmasti jonkun verran jäätynyt, mutta tuossa varmasti jonkun verran jäätynyt on nyt, mutta kun se tuolla kauhalla repimällä auki saa, että pääsee lastaamaan. Niin.